Lausutaan näin. Rakas taivaallisen Jeesuksen nimessä. Rakas taivaallisen Jeesuksen nimessä. Lähetä minut. Lähetä minut. Minulla on sanoma sinusta. Minulla on sanoma sinusta. Minulla on sinun henkesi. Minulla on sinun henkesi. On ihmisiä, jotka tarvitsee kuulla tämän. On ihmisiä, jotka tarvitsee kuulla tämän. Ihmiset, jotka valtaa pimeydessä. Ihmiset, jotka valtaa pimeydessä. Minä olen valon lapsi. Minä olen valon lapsi. Ja haluan tuoda valoa tähän maailmaan. Ja haluan tuoda valoa tähän maailmaan. Voitele minua uudella voimalla. Voitele minua uudella voimalla. Uudella luottamuksella ja uskolla. Uudella luottamuksella ja uskolla. Palvelaja. Palvella sinun lähettiläänäsi. Palvella sinun lähettiläänäsi. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Kiitos, Jeesus. Jumalan suunnitelma on yhtä hänen persoonansa kanssa. Tämä on hengellisen maailman todellisuus. Lihansa maailmassa ihmisen mahdollisuus kätkeytyä lihan suojaan. Sielun maailma ei näe luonnollisen toiminnan ja ikään kuin olemuksen me voimme nähdä, mutta hengen ja sielun sisäistä maailmaa ei näe, koska se on kätketty lihan ruumiin suojaan. Hengen maailmassa ei siis ole näin. Vaan hengenmaailmassa kaikki se, mitä ihminen on, niin on täysin näkyvää. Sen takia siellä taivaassa ei voi olla ketään, jolla on pimeyttä. Jeesuksen veren täytyy peittää jokainen, joka on taivaassa. Ja hän tekee, ja se, mitä meillä taivaassa tulee olemaan, on vain se uusi luomistyö. Ja se ihan maailma on se, mikä on pimeyttä, missä ihminen on voinut taistella ja olla ahdistunut tai jollain tavalla muuten kokenut epäonnistuneensa. Taivaassa ei ole mitään sen kaltaista. Taivaassa on vain se uusi luomistyö, joka pyhässä hengessä on alkanut jokaisessa meissä uudessa syntymistä alkaen. Ja tämä uusi luomistyö on siis hengellinen työ. Me kuvitellaan, että uusi luomistyö pitäisi näkyä niin kuin luonnollisesti lihallisesti. Kyllä se voi näkyä luonnollisesti lihallisestikin. Ihminen voi saada niin kuin jumalallisen kaunistuksen olemukseensa, sairaudet lähtee, räihdän lähtee, sukukirjaukset, tämmöiset lähtee. Mutta suurin luomistyö on hengellinen ja sielun sisäinen ihminen, jonka sulautuu kirkkauteen ja alkaa elää kirkkaudessa ja kirkkaudesta ja kirkkauden lähettiläänä. Tämä luonnollinen ihminen on vaan ikään kuin asunto, jossa liikutaan sun auto, jolla sun henki ja sielu ajaa. Luonnollinen ihminen tekee mahdolliseksi, että sun henki ja sielu voi palvella tässä näkyvässä maailmassa. Sieluinen ihminen ajattelee, että hänen lihallinen ruumiinsa on kaikki kaikessa, koska sielu vielä käänsi hänen huomionsa tähän lihaan. Ennen lankemusta ihminen oli niin täynnä kirkkautta, että ei hän edes ajatellut, onko hän alasti vai ei. Hän ei katso lihaansa ollenkaan. Mutta kun lankemus tuli, niin yhtäkkiä hän huomaa, että mähän on alasta, kun siellä ei ole näin kirkkautta, mihin hän katsoo. Hän ympärillä onkin pimeys. Sitten hän katsoo itsensä, mähän onkin alasti. Hän alkaa kokea sitä häpeää ja viholkaa syyttä. Tämä kaikki meni ihan päinvastaiseksi ymmärryksessä. Syntilankemuksessa ihmisen minuus turvantui kertakaikkisesti, syvällisesti, väärä suuntautuminen, väärä ajattelu, väärä kaikki meni pieleen. Nyt siis Jeesuksessa meissä tapahtuu toinen luomistyö, uusi luomistyö, joka muuttaa meidän alkuperäiseen muotoon, että meidän henkemme silmät katsoo Jeesukseen, sielun silmät katsoo Jeesukseen, ja sä enää et näe itsensä lihan mukaan, vaan hengen mukaan. No mä uskon, että niin kauan kuin ihminen katsoo itseään lihan mukaan, hän ei parane. Mutta heti kun hän alkaa katsoa itseään hengen mukaan, hän alkaa parantua, koska silloin tämä väärä suuntautumisen ies murtuu, epäuskokirroksen, synninkirroksen vaan murtuu ja usko pääsee vaikuttamaan. Silloin jos sinä haluat parantaa toisen ihmisen Jeesuksen kanssa, niin sinun ei tule katsoa luonnolliseen, vaan hengen mukaan. Ja katsot sen suunnitelman, näet hengessä, se pyhänki näyttää sinulle ilmestyksen. Pyhänki voi näyttää sinulle kuvan. Tämä paranee tämä ongelma, tämän jos haluaa luoda uudeksi. Ja sinä katsot hengen mukaan ja sinä luot sen, julistat siis sen, minkä Jumala haluaa sinun tuon esiin julistuksen kautta, ja pyhänkin vahvistaa sen silloin. Tämä henkeen suuntautuminen on siis se avain, ja sitä Paavali puhuu kolossalaiskirjassa. Älköön teidän
mielen olko suuntautunut tähän maailmaan, vaan siihen, mikä on ylhäällä. Amen. Okei. Mutta nyt palataan tähän Jumalan persoonan yhteyteen olemukseen, Johannes 1:1-5. Alussa oli sana, ja sana oli Jumala. Jumalan edessä voidaan sanoa Jumalaa kohti suuntautunut. Siinä on sana pros, joka on jotain kohti, jonkin vierellä liittyen tiettyyn kohteeseen, tapahtumaan tai tilanteeseen. Jeesus oli isän sulattuneena hänen läsnäolossaan lähellään ja odotti, mitä isä puhui hänelle, ja Jeesus oli toteuttamassa tätä kaikkea. Amen. Ja sana oli Jumala, eli Jeesuksella oli tämä jumalallinen auktoriteetti olemus. Mutta avain on siis tämä nyt, että ymmärtää, että hengen maailmassa Jumala ja hänen sanansa ja suunnitelmansa ovat yksi todellisuus. Syntiin langannut ihminen ajattelee, että ihminen voi puhua toista ja tehdä toista, näytellä olevansa jotain. Mutta Jumalan maailmassa ei ole mitään mahdollisuutta tällaiseen peliin, näytelmään, tällaiseen ulkokultaisuuteen tai johonkin ikään kuin puhua jotain erilaista kuin mitä sun hengessä on. Tämän kun me ymmärrämme, että me emme voi pettää Jumalaa millään tavalla sillä, että me näyttelisimme hänelle jotain, niin se vapauttaa meidät näytelmästä, eikö niin? Amen. Ja jos sanoo, että ennen kaikkea muuta hapatusta, varokaa fariseusta ja saadukeisen hapatusta, se on ulkokultaisuutta. Jos ihminen synnyttää näytelmää ja petokseen, koskee jopa omaa itseään. Hän kuvittelee olla se toinen kuin hän on. Mutta nyt hengen maailmassa me sulaudumme Jumalaan, ja silloin me sulaudumme sanoissamme, ajatuksissamme, unelmissamme, mielemme, elämme toimissa hänen olemukseensa myöskin. Ja tätä pyhänkin tekee. Tämä on yliluonnollinen uusi luomistyö. Me ymmärrämme, että tätä ei voi ihminen tehdä. Tähän tarvitaan Jumalan voima. Jeesus tekoi toteuttaa tämä yliluonnollinen luomistyö, tapahtuu pyhän voiman kautta. Ja seurauksena on se, että pyhän hengen voiteluun sulautuneiden ihmisten sanat sulautuvat Jumalan sanoihin. Pyhän voitelu tekee ihmiselle kykeneväksi sulautua Jumalaan, vastaanottaa Jumalan sanat ja julistaa Jumalan sanoja. Ja silloin pyhän Jeesus pääsee toteuttamaan tämä. Tämä on se uhran luomistyön siunansa elämä. Me emme ole koskaan siis itsemme varassa, eikä meidän tule yrittää sielun voimilla, lihan voimilla, lihan käsivärillä mitään, vaan me olemme koko ajan Jumalan kirkkauden ilmestystiedon ja pyhän virran niin kuin varassa. Ja se vapauttaa meidät tästä luonnollisesta yrittämisestä. Mutta pyhän hengen voiteluun sulautuneen ihmisen sanat ovat myöskin yhtä hänen persoonansa kanssa. Me tulemme yhä enemmän sellaiseen tilaan, kun me lähdemme siis jostain synnin tilasta. Pyhän hengen alkaa nuorella, ei sun tule puhua enää tuollaista. Ei sun tule tehdä enää tuollaista, voinko minä huomannut sen. Koska se henki on jo liitetty Jumalan olemukseen. Sun henkesi on liitetty Jumalan olemukseen. Sun henkesi on käynyt uudessa syntymisen pesoon, eli puhdistuksen, kylvyn lävitse, ja on tullut puhtaaksi ja pystyy kommunikoimaan Jumalan kanssa. Ja sun hengestä alkaa puhua Jumalan todellisuus, jossa sielun täytyy alkaa pikkuhiljaa mukautua, mitä nopeammin sen parempi. Jumalan elämään, Jumalan tahtoon. Ja myöskin ruumiin olemuksen täytyy mukautua Jumalan luomistyöhön. Tämä on se, mikä meidän täytyy sisäistä syödä. Sun ruumiisi kaikkien aloitteen tulee loppuviimeksi sulautua Jeesuksen auktoriteettiin. Jokaisen elintoiminnon, luun, solun, hormonitoiminnan, hermoratojen, aivotoimintojen, kaikkien verenkierron, koko luomuksen siinä tulee sulautua jonain päivänä Jeesuksen olemukseen. Ja jos ei se tapahdu lihassa, se tapahtuu ylösnousruumiissa. Mutta ylösnousruumissa on siis se täyttymys. Mutta sen takia me paranemme lihan ruumiissa, koska Jumala haluaa, että myös lihan ruumissa mukautuu hänen mukaiseen olotilansa. Terveys ja elämä on Jumalan mieli, Jumalan todellisuus. Ja sen takia meidän tulee niin kuin hylätä kaikki sellainen vaikeutta, että haluaako Jumala parantaa tämän tai ton. Tässä maailmassa pimeyden niin kuin vaikuttamia painostuksia, niin ei ole yhtään sellaista, mitä Jumala ei haluaisi parantaa. Hän haluaa hävittää, poistaa kaiken pimeyden. Mutta se, mikä hetki se on, jolloin se tapahtuu, minkä tie siihen tarvitaan, me emme aina tiedä. Me odotetaan parantumista sekavassa tilassa, jossa ei vielä itsekään edes tiedä, onko tuolla vaan menossa. Mutta kovasti halutaan jotain. Tämä Jeesuksen olemukseen sulautuminen on iso juttu.
Ja pyhän hengen tulen sovittaminen on iso juttu. Kaikki on valmistettu, kaikki on olemassa, mutta onko meillä tahtotila, onko meillä jano, onko meillä päättäväisyys, onko meillä antautuminen, Jeesus, sinä saat täysin tehdä tämän. Riippumatta mitä mun mieli, sielu ajattelee, riippumatta mikä mun historia, mitä mun kuvitelmat on. Jeesus, sinä saat tehdä, minusta sinun kantaisi. Tämä päätös, tämä julistus, se on näin, rakas Jeesus. Rakas Jeesus. Minä tunnustan ja tiedostan. Että kaiken minussa on mukauduttava sinun tahtosi mukaan. Mielen, sielun, ajatusten. Myös fyysisen ruumin olemuksen. On mukauduttava sinun tahtosi mukaan sen tilaan. Jeesus, sinä olet määrännyt minut terveyteen ja vapauteen. Myös sielun ja ruumin alueella. Jeesus, minä antaudun sinun auktoriteettisi alle. Tapahtukoon minussa sinun tahtosi. Ja minä irtisanoudun pimeyden juonista ja tahdosta. Tuhovaikutuksista, traumoista, sairauksista, elämän raihnauksista ja kirouksista. Itsanoudun kaikesta. Tule Pyhä Henki. Voitelemme kirkkaana. Ja tapahtukoon minussa sinun tahtosi. Niin kuin se on tapahtunut taivaassa. Tämä Jeesuksen nimessä. Tämä on suuri päämäärä. Tämä on meidän pelastuksemme. Niin kuin valtatie. Tätä me voimme julistaa. Tämä on meidän elämämme. Ja siinä Pyhänkin johtaa. Kaikki tapahtuu yhtenä päivänä. Ei tapahdu satumaisesti. Mutta se tapahtuu. Aamen. Pyhänkin tekee sitä. Shikramore. Mutta miksi nyt siis on olemassa tämä sielupyhän läsnäolo? On olemassa vain yksi selitys tai yksi näkökulma, joka avaa tämän. Meidän tulee tiedostaa, että Jumala ei luonut sielupyholliseksi, vaan tämä Lucifer lankesi ihan omassa tahdostaan, oman päänsä päättelyn perusteella hän hylkäsi Jumalan auktoriteetin nousi kapinaan. No näin ihmisellekin tapahtui vihollisen houkutuksesta. Mutta nyt sielupyhollisella on aina määräaikainen vaikutusvalta. Me olemme tekemisissä vastustajan kanssa, joka on kuolemaan tuomittu. Se on kuolemaan tuomittu demonin kanssa tekemisissä, jossa kuuntelet demonin ääntä. Se on tuomittu kuolemaan, se tietää, että sillä ei ole enää tulevaisuutta siis. Englannin kielessä on tämmöinen sana, dead man walking, kuollut mies kävelee, niin demonit on tällaisia. Ne on tuomittu, tuomio on Jumala lausunut tuo tuomion heille sillä hetkellä, kun heidät syöstiin taas taivaasta. Mutta nyt tällä sielupyhällisellä on jokin määräaikainen tarkoitus, joka on Jumalan suunnitelma. Ja voidaan löytää esimerkiksi tällainen tarkoitus. Sielupyhällisen läsnäolon tarkoitus maailmassa on vakuuttaa jokainen ihminen seuraavista asioista muun muassa. Että Jumala on äärimmäisen hyvä ja että sielupyhällinen on äärimmäisen paha. Tulla vakuuttuneeksi joka ihminen, joka ei tunnusta jumaluutta, ei tunnusta mitään henkimaailman asioita tai hengenmaailman asioita tai mitään tällaisia, niin täytyy tulla päättämään päätökseen. Jumala on äärimmäisen hyvä ja sielu on äärimmäisen paha. Jumala on elämä, vihollinen tuo kuolema. Edelleen, että kannattaa sulautua Jeesuksen Isän pyhässä hengessä niin lujasti, ettei ole houkutustaan kääntynyt pois. Tämä koskee uskovia. Tämä pyhän hengen työ. Meidän kannattaa sulautua Jeesuksen Isään niin lujasti, että meidän turhan kannattaa kuluttaa aikaa, energiaa, voimia elämäämme rähessä, jossa demonit syö meidän elämää. Me irtisanomme, me hävitämme, me kutsumme Jeesuksen kirkkauden tilalle. Tämä elämä, jota me elämme täällä pimeyden niin kompromissimaailmassa pois, ja nyt kirkkauden elämä täytyy tulla tilalle. Meidän kannattaa sulautua Jeesuksen niin lujasti, että ei ole enää houkutustakaan. Amen. Amen. Tämä on iso päätös sydämessä. Sano näin, rakas Jeesus. Kiitos, että sinä olet äärimmäisen hyvä. Ja minä olen vakuuttunut myös siitä. Että sieluvihon on äärimmäisen paha. Sen takia minä tein täyden pesäeron sen kanssa. Minä sulaudun sinun, Jeesus. Sulaudun Isää. Pyhässä hengessä,
niin lujasti, niin lujasti, että vihollinen menettää kaiken otteen minusta. Että vihollinen menettää kaiken otteen minusta. Ja minä hylkään kaikki vihollisen kylmät, väärät hingut ja halut. Ja minä hylkään kaikki vihollisen kylmät, väärät hingut ja halut. Eksyttävät vaikutukset juonet. Eksyttävät vaikutukset juonet. Jumalaa vastustavat pimeydet. Jumalaa vastustavat pimeydet. Minä antaudun sinulle, Jeesus. Minä antaudun sinulle, Jeesus. Ja sinä otat minut vastaan. Ja sinä otat minut vastaan. Ja siunaat minut. Siunaat minut. Kiitos Jeesus, aamen. Mä opin myöskin sen, että kannattaa oppia äärimmäisenä tavalla rakastamaan Jumalaa. Ja äärimmäisenä tavalla torjumaan vihollisen. Tämä on se Jumalan valtakunnan, pimeyden valtakunnan auktoriteettiraja. Tämä on äärimmäinen niin kuin terävyys. Se tulee ilmi. Me pyrimme oppimaan äärimmäisellä tavalla elämään Jumalan kirkkaudessa. Ja äärimmäisellä tavalla hylkäämään kaiken pimeyden. Tämä on evankeliumin totuus. Evankeliumin voima on tässä. Auktoriteetissa, pimeyden ja valkoiden erottamisessa toisistaan. Amen. Halleluja. Sitroon. Mutta tässä olotilassa, missä me nyt olemme, jossa pimeyden voimat ovat läsnä, niin tämä sotatila, missä me olemme, kasvattaa Jumalan pojat ja tyttäret taistelemaan ja voittamaan. Amen. Älä ajattele niin, että tämä demonit on niin kuin vyörymässä ja kohta antikristus tulee ja kaikki kaatuu. Älä hylkää kaikki, se on satu. Sä oot kuolleen niiden kanssa tekemisissä, kun demonit valehtelee sulle puhutaan. Se vielä kävelee ja sätkyttelee, mutta ei sillä ole enää mitään tulevaisuutta. Sen yllä on Jumalan tuomio, mutta sun yllä on Jumalan siunaus. Amen. Ja sen takia sinä olet voittaja, sä olet sen kuolleen miehen voittaja, tämä sätkynukke tai demonin voittaja, mikä se nyt on. Sä olet sen voittaja. Sun ei tule ajatella, että sillä on joku salaperäinen mystinen valta sua kohtaan. Ei sillä ole mitään. Se on kaikki valhetta ja harhaa. Totuuden henki sinussa sanoo, sinä olet Jumalan poika, tytär, Jeesus sinun pelastaisi, parantaisi ja vapauttaisi. Sinä olet Jumalan omaisuutta, sinulla valta hallita pimeän yli. Tämä pyhänin todistus on sydämessäsi. Aina kun sä pysähdyt ja mietit, pyhänin näytä, mikä on suunnitelmani. Pyhänin sanoo, älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Käske tämä pimeys ulos, voitat tämä tilanne Jumalan rakkaudessa. Anna Jumalan voiman hallita sinua. Amen. Me opimme siis taistelemaan, tämä oppi taistelemaan tässä tilassa, se on meidän. Niin kuin, no voimme pitää sitä, onko se nyt vaikka tämmöinen koulu, sanotaan se on vaikka koulu. Jumala sallii tämän koulun omilleen sen takia, että meillä hänen omillaan on niin valtava tulevaisuus. Me emme tiedä minkälaisiin kouluihin me tulemme vielä siellä tässä niin kuin loppupeleissä niin sanotusti, kun saatana valta jotain ulos ja syystään tuli sen järven. Emme tiedä minkälaisiin tehtäviin me joudumme, minkälaisia tehtäviä Jumala asettaa. Silloin meillä pitää olla kato ehdottomuus. Silloin meidän pitää kasvaa, taistelemaan, voittamaan vihollinen, ajamaan se ulos. Ja me emme enää voi elää siellä kompromississa. Tämä kaikki on Jumalan tarkoitus, Kristuksen ruumiin tehtävä. Maa tulee vallata takaisin Jumalan kirkkaudella. Siinä tarvitaan kaikkia pelastettuja. Siellä on pelastetut taivaansa tulevat ilmavaltoihin, toisen taivaaseen hallitsemaan Kristuksen kanssa. Ja maailmassa pelastetut, täällä maailmassa hallitsevat Kristuksen kanssa Daavidin valtaistuimen perustamisen jälkeen. Ja tämä kaikki on valtavaa hengen auktoriteetin käyttöä. Me emme voi siellä olla enää luuserina, vaan me olemme kutsut olemaan voittajia, koska jokaisen pelastun hengessä on voittajan todistus. Pyhä henki sinussa on voittaja, tan tan tan. Ja sun ei tule katsoa itse, sen takia sä haluat hylkää tähän oman napasi katsomisen, koska sieltä sä et löydä muuta kuin jotain roskaa. No, huonosti pestys napasuikussa, niin sä löydät sieltä jotain roskaa. Sitten sä tongit sitä vähän lisää, niin sitten sä löydät jotain vielä pahempaa sieltä maasta. Ei kannata. Päätetään, että ei kannata tällaiseen harrastukseen. Hylkää siis täydellisesti tappio mieliala, synnin orjuuden jäänteet ja nouse voittajana ja voittamaan. Lisää Jumalan valtakunnan ilmestymistä, lisää Jumalan valtakuntaa. Lisää kirkkautta, lisää parantumista, lisää vapautta, lisää pyhän tulta ja voimaa. Tässä Johanneksen evankeliumin alussa on siis tämä sana, että hänessä oli elämä ja elämä oli ihmisen valo. Ja valo loistaa pimeydessä. Pimeys ei saanut sitä valtaansa. Suomen tekstin on pimeys ei sitä käsittänyt. Se on jollain tavalla niin kuin tästä tekstissä taas niin kuin pienennetty, ehkä harhoitettu käännös. Pimeys ei saanut valtaansa valoa, tämä on se sanoma. Pimeys ei saanut valtaansa valoa.
Kuinka mä en ole huomannut käytännön elämässä sen, että pimeys ei voi saada valtaansa valoa? Ja tämä on kuin pieni taskulamppu, pieni tulitikun valo. Pimeys ei saa sitä valtaansa, vaan miten tämä valo ottaa valtaansa pimeyden ja syrjäyttää pimeyden. Tämä totuuden, sysäistäminen, demonivoimat on pimeyttä ja ne eivät voi saada valoa valtaansa. Sinä olet, kun sinä vaivat valossa, niin demonivoimat on voimattomia sinua vastaan. Ja vain sinun valossa sen sijaan karkottaa pimeyden. Tämän todellisuuden ymmärtäminen on evankeliumin tarkoitus, yksi pyhän työn tarkoitus, että me ymmärrämme, mikä asema meillä on. Valo loistaa pimeydessä ja pimeys ei saanut sitä valtaansa. Meidän tehtävämme on siis olla pimeydessä valona. Kyllä mä ymmärrän sen, että uskovilla on taistelua siinä, että kuinka kauan tämä vääntö kestää, etteikö noita demoneja saa koskaan olla, se taas niitä tulee tuonne ja miten tuo yhteiskuntakin tuolla alle romahtaa ja miten noita sotia ja kaikkia kulkutauteja. Ja, niin miksi meidän pitää elää tämmöisen keskellä? Me elämme tämmöisen keskellä sitä varten, että valo loistaisi pimeydessä ja voittaisi pimeyden. Aamen. Meillä on tarkoitus, sulla on tarkoitus voittaa pimeys. Aamen. Ja sinä voitat pimeyden sillä, että sinä puhut valoa, julistat valoa, sinä uskot valoa. Mutta jos sinä puhut itse pimeyttä, niin silloin sä siirryt pimeyden palvelustyöhön, sä kutsut demonia paikalle, kutsut ongelmia paikalle, kutsut pimeyttä paikalle, jos sä puhut pimeyttä. Mutta jos sä puhut valoa, totuutta, Jumalan suunnitelman pelastusta, kirkkautta, niin silloin sä tuot valoa ja karkotat pimeyttä. Tämä on ainutlaatuinen olotila, tämä on ainutlaatuinen mahdollisuus. Tällaista mahdollisuutta ei ole taivaassa. Ei siellä ole pimeyttä enää, mitä pitäisi karkottaa. Täällä sinä voit kasvaa, täällä sinä voit kokea sitä, että sulla on joku tehtävä tarkoitus Jumalasta. Ja sinä voit ajatella, että tämä on valtava ihmeinen tarkoitus. Ja minä voin, vaikka olen itse tuolla jossain tuolla aikaisemmin, minä olen nyt nostettu hallitsemaan tämän roskan yli. Ja minä näytän sille, missä kaappi seisoo, niin se on. Sen näytät taivaan merkit, kato demonia. Eli joutuu pakenemaan. Sano näin, rakas Jeesus, nyt minä hylkään tämän tappion minuuden. Väärän kuvitelman sieluisen vahvuudesta. Väärän käsityksen omasta vahvuudesta. Jeesus, sinä olet tehnyt minusta voittaja. Ja minun tulee olla valona tässä pimeydessä. Että pimeydessä valtavat näkyvät suuren valon. Minunkin elämässäni. Minun elämäni on suuri jumalainen tarkoitus. Tämä on tullut taivaasta tämä tarkoitus. Ja taivaasta katsellaan minua. Enkelitkin ihailevat minua, kun ne ylistävät paljon Jumalaa. Ja palvelen hänen tahtonsa mukaan. Ja enkelit palvelevat minun kanssani. Auta minun ajattelemaan toisin. Nyt pimeys ulos. Ja valo loistakoon pimeydessä. Minun kauttani. Ja pimeys ei saa minun valtaansa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos Herra, sinä vahvistat meidät. Meillä on tehtävä tarkoitus. Ei vaikeudeta tämän maailman olosuhteita. Vietään aikaa niin paljon Jumalan läsnäolossa, että vaikeus loppuu. Että sulla on vain ylistyksen ja palvelun voima. Sinä elät taivaallisten inspiraatiossa, etkä tämän maailman orjuudessa enää. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, tämä on suuri tehtävä, sen takia meillä on ilo siitä, mitä me saamme olla ja elää täällä. Me iloitsemme siitä. Emme me tätä olotilaa nyt vaikeuta. Annamme tuomion pimeyden voimille, annamme tuomion traumoille, peloille, hylkäämisille, noituksille, valheille, sielun häiriöille, painajaisille. Annamme tuomion sairauksille. Jeesus tulee koskettaa. Kirkkauden tuli valta. Luita minun niin suureen kirkkauden läsnäoloon, että minussa on tämän Jumalan elämä alkaa alitajuisesti ja yötä päivää torjua sairauden yrityksiä, sairauden juonia, vaikutuksia ja valtoja Jeesuksen nimessä. Mutta tuossa luin yhden semmoisen artikkelin, joku syöpätutkija, lääkäri, kertoi tämmöisen
joka nyt on ihan tavallaan lääketieteellisesti hyväksyttyä todellisuutta, että syöpä ei ala silloin, kun se havaitaan. Vaan syöpä on voinut alkaa monta vuotta aikaisemmin. Siellä solujen syvä mekanismissa on tullut häiriö, autoimmuuni järjestelmä on lakannut toimimasta, on tullut joku semmoinen, mitä kaikkea mä en eräs olisi lukannut, mutta se sisäinen puolustusjärjestelmä, jonka tehtävä on poistaa syöpäsolut, se häirintyy ja se alkaa toimimasta. Ja sitten siinä alkaa kasvaa pikkuhiljaa soluja, jotka ei ole aina Jumalan järjestyksen mukaisia. Ja sitten menee eri syöpälajilla erimäinen aika, eri pituinen aika siis. Jollain syöpälajilla voi mennä 5 vuotta, 10 vuotta ennen kuin se manifestoituu. Syöpä kasvaaminen ja silloin ihminen sanoo, että mulle tuli syöpä, kun se oli ollut olemassa jo monta vuotta aikaisemmin se itse syövän ydin. Se oli vaan ollut näkymätön. Tämän kun me ymmärrämme, että meidän ongelmat lähtee pienestä demonista siemenestä ja pyhällä hengellä on kyky tappaa pienikin demonin siemen. Tässäkin huoneessa, jos jonkun elämistössä on joku syövän siemen, Jeesuksen nimen siemen voi tuhota sen, hävittää, irtisanoa, julistaa, tämä ei kasva, minussa ei kasva mikään syöpäs ollut, minussa kasvaa Jumalan suunnitelma, Jumalan elämä kasvaa minussa. Tämän ymmärtää, että meillä on taistelun näkymättömiä vastustajia vastaan, lääketiede huomaa näistä ongelmia vasta sitten, kun ne on olleet pitkään jo vaikuttamassa. Sen takia tämä kirkkauteen, niin kuin sulautuminen, kirkkauteen niin kuin antautuminen, se on täydellinen lääke pimeyttä ja sairauksia vastaan. Jeesuksen kirkkauden voima pystyy menemään sielun, traumaattisuuden, syväkerroksiin, kaikkeen mitä ikinä ihminen elämä kokee, on kokenut tai vastannut on pimeyttä. Jeesus pystyy tuomaan uuden elämän ja parantumisen. Pyhä niin voitelu pääsee menemään sinne, kun geenien, sen DNA, kun pienimpien ytimen poistamaan sukukirroukset, geenivirheet, verenvirheet poistamaan kaikki nämä ja korjaamaan kaiken, tekemään ihmisen elämän Jumalan järjestön mukaiseksi, biologisesti myöskin. Ja jos siellä ruumiissa on kehittymässä joku trauma, ongelma, biologinen sairaus, niin pyhänkin pystyy hävittämään se sillä hetkellä, kun se ensimmäinen pienikin manifestaatio ilmeni. Ja kun sinä vielä aikaa pyöneen tulessa ja voimassa, ylisyksien palvon läsnäolossa ja Jumalan kirkkauteen sulantuneena, niin sä pysyt terveenä. Aamen. Mutta tämä, että sairaus tulee salakavallisesti, niin se on se hämmentävä tekijä. Ihmiset luulee, että nyt mä sairastun, kun se havaitaan. Se on ihminen sairastunut silloin, kun se sairaan pienikin ydin sai vallan ja ihminen menetti kyvyn puolustaa tuosta vastaan. Ihmiskunnan sairaus tuli syntiin lankemuksessa. Silloin ihminen menetti kyvyn puolustautua näitä sairauksia vastaan. Mutta kun Jeesus ilmestyi, niin hän otti päälleen Golgatan ristillä kaikki nämä kaikkien demonien sairauksien pienimmätkin alut, valtavimmatkin manifestaatiot ja tuotot. Hän otti koko sen kuorman ja mitä toi. Se laskettiin hänen päälleen ja hänestä nousee esiin uusi luomistyö, joka on vapautettu. Sairaudesta. Hänen kauttaan siis nousee esiin uusi luomistyö, joka on vapautettu synnistä, sairaudesta ja kuolemasta. Ja se alkaa hengen työn kautta. Kun hengen työ vahvistuu, kasvaa ja lujittuu, niin sun sisäinen ihmisesi elää tässä Jumalan katomattoman elämän virrassa, pyhän tulen voimassa, eläväksi tekevässä vaikutuksessa, niin että henkesi vahvistuu, sielusi vahvistuu ja ruumiisi kokee jatkuvasti virvoitusta, vielä suurempaa voimaa ja ruumiisi lävitse alkaa virrata elämä. Ja yhtäkkiä väsymys, tappio, tauti, raihnaus, heikkous lähtee, syöpä lähtee, taudit lähtee, koska Jumalan elämä sinussa syrjäyttää pimeyden. Sen syrjäyttää ne biologiset häiriövaikutukset, jotka on tulleet tästä maailmasta. Olkoon ne mitä vaan, syrjäyttää, tilat tulee elämä ja terveystä. Tämän tien Jumala on valmistanut. Hachikabon, Jeesuksen nimessä. Shamanomore. Typrone. Isä pyörät sanot erikoisen ilmisyksen ja uskon meille tähän asiaan. Essikore, makore. Yhä kohde tuosta vihollisen lankemuksen. Täytyy muistaa, että vihollinen on menettänyt peli. Otan täältä nyt Jesaja 14 ja 15. Tämä on profeetan näkökulma. Jumalan tämä näkökulma tästä vihollisesta, Luciferista, joka lankesi. Minä teen itseni Jumalan vertaiseksi, niin poispäin. Ja 15. Mutta sinut heitettiin alas tuonelaan.
pohjimmaisen hautan. Sen alemmaksi ei pääse. Jotka sinut näkevät, ne katsovat pitkään, tarkastavat sinua. Kato, kun synnin lumous on haihtunut, ne katsovat pitkään. Onko tämä se mies, joka järisytti maan, järkytti valtakunnan? Tällainen rähjä, tällainen torakka kirppu. Onko tämäkö se mies on? Näin älyttävän niin kuin heikko. Joka teki itsestään mukavasti tämän maailman ruhtinaan. Joka teki maanpiirin erämaaksi ja hävitti sen kaupungin, joka ei päästänyt vankeensa kotiin. Tämäkö se on? Tämä on tämän demonin tuho julistus, tuho on määrätty tällaiseksi. Ja olkoon se sitten isompi tai pienempi, se on aina valtaisen yli. Se on aina valtaisen yli. Paitsi silloin, jos sulla on joku kiinni kohta, että sun sisin on tehnyt sopimuksen sen kanssa, niin silloin sulla ei ole valtaa. Se on sun kaveri. Mutta sä voit irtisanoa väärät suhteet, väärät kaveruudet. Ja olla Jumalan yhteydessä. Te Jeesuksesta niin valtava toveri, ystävä, sidos hänen kanssaan niin vahvaksi, että siihen ei ole mitään muuta enää. Sano näin, rakas Jeesus. Nyt minä teen suhteeni sinuun niin vahvaksi. Nyt minä teen suhteeni sinuun niin vahvaksi, ettei mikään suuren pimeyteen enää voi häiritä. Ettei mikään suuren pimeyteen voi häiritä. Kaikki pimeyden sidokset roskat ulos sielustani. Kaikki pimeyden roskat ja sidokset ulos sielustani. Jeesus, sinun kirkkausi hallitse koko elämääni. Jeesus, sinun kirkkausi hallitse koko elämääni. Täytä minut kirkkaudella nyt. Täytä minut kirkkaudella nyt. Vahvista ilmestys ja usko tällä alueella. Vahvista ilmestys ja usko tällä alueella. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Amen. Tang. Se on Jeesus tämä. Mutta Jumala loi siis ihmisen toteuttamaan hänen suunnitelmaansa. Ja täällä ensimmäinen Mooseksen kirja 1. 26 on tämä luomistyön kertomus, mutta nyt lähdetään siitä liikkeelle, että kun Jumala loi taivaan maan, ensiksi tapahtui. Minä, siis Jumala loi taivaan maan, ja siinä tapahtui se varsinainen luomistyö, mutta sitten seuraavassa ja lauseessa sanotaan, ja maa tuli autioksi ja kaaoksen tilaan. Niin siinä välissä, näiden kahden lauseen välissä, sieluhennus syösti alas taivaasta maan päälle. Ja kun sieluhennus tuli maan päälle, se tullessaan tuhosi sen elämän, mitä Jumala on luonut. Ja maa tuli autioksi ja kaaoksen tilaan. Ja sen jälkeen Jumala antoi määräyksen, nyt tämä ei käy. Minä lähetän henkeni liikkumaan vetten päälle. Ja Jumalan henki alkoi liikkua vetten päällä ja alkoi syrjäyttää pimeän valta tästä maailmasta. Ja siitä alkoi kirkkauden ilmestyminen tähän maailmaan. Ja nyt meillä on sen ilmestymisen lisääntymistä. Ja se tulee täyttymään. Ja tässä tietyssä vaiheessa, luomistyön vaiheessa sitten, taivaassa enkelit tiesi, mitä on tapahtumassa maan päällä. Ja Jumala tiesi, Jeesus tiesi. Ja siellä taivaassa odotti, minkä ratkaisun Jumala antaa sille, että sielu ihan piti valtaa täällä maailmassa nyt. Minkä ratkaisun Jumala antaa sille? Ajattele tätä näin. Isä ja poika taivaassa ja enkelijoukot, tällaiset sotajoukot. Sotajoukot, taivaallinen väki odottaa, minkä ratkaisun Jumala antaa tälle demoniselle ongelmalle, joka tuli ja valtasi maan. Silloin Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme ja kaltaiseksemme. Vallitkoot he tämän maan. Me luomme ihmisen, jonka tehtävänä on ajaa Jumalan voimalla tämä pimeys ulos. Tämä on ihmisen tehtävä. Siis muutakin tehtävää on täyttää maa ja ajaa pimeyden valot ulos, mutta siinä niin kaikkiin mahtuu paljon yksityiskohtia. Mutta ihmisen tehtävä on, se on kulminaatio piste sille, että Jumalan tahto tapahtuu maan päällä. Sen takia se ei ole ihan taistella ihmisestä, ei halua millään tavalla päästä ihmistä orjuudesta, tai halua orjuuttaa, teki kaiken sarjaksen ensin orjuutuksi, ihmisen vangitetuksi, sitten pitäisi sen vankina, koska se tietää, että heti kun ihminen nousee, se on peli on pelattu. Tämän takia koko tämä taistelu on olemassa, mutta Jumala itse asetti tämän järjestyksen. Tehkäämme ihminen kuvaksemme kaltaiseksemme. Ja he valitkoon meren kalat ja maan taivaan linnut karjalan ja koko maan. Alistakoot, hallitkoot, alistavalla auktoriteetilla. Ja kaikki materiaat, jotka maassa materiaat.
käärmeenkin. Mm. Ja ihminen luopuu tästä autoriteetista antaessaan käärmeen puhua, jos pitää ajaa ulos. No, se ei mennä siihen, mutta Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Tämä voidaan itse asiassa kääntää, ja Jumalat sanoivat, eli isä ja poika sanoivat, että se on monikko Elohim, on hebreankielessä monikko Jumala. Mutta nyt me voimme käsittää, että Jumala tarkoittaa myös Jeesusta ja isä yhdessä. No nyt, kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa tähän maailmaan. Sitten tulee toinen aika, jolloin myöskin tulee toinen lähettäminen. Kun aika on täytetty, lähettää Jumala poikansa Jumalan muodossa, kirkkauden Herrana, ei enää ihmisen poikana, mutta tulee toinen lähettäminen. Ja se lähettäminen tuo Jumalan valtakunnan täyttymyksen maan päälle. No. Mutta vielä tästä ihmisen luomisesta on hyvä huomata tällainen pointti. Täällä ensimmäinen Mooseksen kirja 1 ja 31. Jumala katsoi kaikkea, mitä hän on tehnyt. Ja katsoi, se oli sangen hyvää, on suomalainen teksti. Mm. Mutta se sangen pitäisi kääntää, että se oli kiihkeä, nopea, äärimmäisen hyvää. Mm. Se oli kiihkeä, nopea, äärimmäisen hyvää. Mm. Äärimmäisen tavalla hyvää. Ja se kulminoituu ihmisen luomiseen. Mm. Ihminen oli tämän kaiken niin kuin koko tämän pyramidin harjalla, maan luomistyön, kaiken, mitä tapahtui viitellä ensimmäisenä luomispäivänä, kuudentena päivänä, ja mä aloin ihmisen. Ja katsoin, nyt tämä on äärimmäisen nopea, kiihkeä, hyvää. Ja siellä tarkoitti, ratkaisu tuli. Taivaassa todettiin, okei, tästä se tulee se ratkaisu. Pimeä kävitään. Ihminen tulee Jumalan kanssa toteuttamaan se, ja syntien lakennus tuli vain tämän jälkeen, mutta sitten tuli Jeesuksen tulemus, joka palautti Jumalan suunnitelman, ihminen jälleen saa auktoriteetin, jälleen saa voiman, jälleen saa tehtävän, ajakaa ulos pimeän valta, ja käskikää Jumalan valtakunta ilmestyvä, ja tuokaa esiin se Jumalan isän suunnitelma. Jälleen palautettiin tehtävä ja tarkoitus, ja sitten tulee tämä täyttymyksen ajan tarkoitus, jossa Jeesus tulee takaisin kirkkauden Herran, että antaa niin suvereenin voiman ja vaikutuksen ja voiton hänen omilleen, morsiamelleen, morsiusseurakunnalle ja sitten myöhemmin pelastetuille, että pimeyden kokonaan hävitetään maan päältä. Tämä on valtava. Ihminen on ainoa luotu olento, joka on Jumalan kuva. Mutta meidän täytyy tiedostaa, Jumalan valtakunnassa, taivaassa ja maan päällä ei ole ketään, mitään olentoa, joka olisi Jumalan kuva, paitsi ihminen. Tämä pitäisi nostaa jokaisen meidän itsetuntoa ymmärrän oikeaan asemaan. Itse Jumalan suunnitelmassa ihminen on ainoa, joka on Jumalan kuva. Ja Jumala antoi sillä Jumalan kuvalla meille valtavan aseman, oikeuden, tarkoituksen ja suunnitelman, jonka meidän pitäisi sisäistää vain hengessämme nyt ja uskossa ja hylätä tämä syntilangen identiteetti, pimeä. Traumaattinen identiteetti, se kyllä me olemme siis luotu Jumalan kaltaiseksi, tämä Jumalan kaltainen kuva, se kirkastuu pyhän ja voitelun kautta, se luomistuu tapahtumassa. Sinussa tulee ilmi täydellisesti Jumalan muoto. Amen. Se suunnitelma, mikä päivässä sun asettiin, pyhän ja voitelun kautta. Sä oot kytkettyä siihen suunnitelmaan, sä et enää pääse siitä pois. Tämä suunnitelma on sun hengessä jo. Sun mielessä, sielussa, viivytystaistelu pitää lopettaa. Sielun vaikeus ja ahdistukset pitää lopettaa. Tilanne täytyy tulla ylistys, kiitos ja palvelu, uskon olemus, Jeesuksen kirkkauden, Jumalan rakkauteen sulautumis. Tämä täytyy tulla sun hengessäsi hallitsemaan Jeesuksen nimessä, koska sinä olet Jumalan kuva. Sipronia, sinulla on tämä pysyvä hallintovalta hallita Kristuksen kautta. Jeesuksen pelastustyön täyttymys tarkoittaa hallintovallan ilmestymistä. Niin kauan kuin uskova ei ole noussut hallitsemaan Kristuksen kautta, pelastustyö ei ole vielä toteutunut. Koska nyt me tullaan tämän pyramiidin systeemiin, jossa ihminen on maailman ruhtinas. Mä ajattelen, että ihminen on Jumalan kanssa tänä maailman ruhtinas. Hän hallitsee tätä maailmaa. Niin jotta tämä tapahtuu, tämä tehtävän
omistaminen ja toimintakyky pitää olla se auktoriteetti, pitää olla se asema, pitää olla se valtuutus, pitää olla se identiteetti, kyky hallita. Paavali sanoo sen Roomalaiskirja 5.17, että ne, jotka vastaanottavat Jumalan vanhurskauden lahjan ylenpalttisen runsauden, niin he tulevat hallitsemaan Kristuksen kautta. Tämä on ilmoitettu. Tämä on pelastuksen ensimmäisiä totuuksia, jotka me olemme oppineet. Ja nyt on aika vähiten alkaa kuin astua siihen. Nyt pitää vähiten astua siihen ja alkaa vain haaveilemasta. Jeesuksen nimessä Jumala on kutsunut meidän tehtävä tarkoituksen varten. Ja yksi tapa, millä me hallitsemme, on, että me olemme julistaa Jumalan valtakunnan totuuksia, julistaa Jumalan suurta ilosanomaa ja kurittaa demonivoimia aina ajani ulos ja annan kirkkauden hallita Jeesuksen nimessä. Tällainen ilmestys meidän asemasta ja auktoriteetista, niin Efesolaiskirja on hyvä kuvaus siitä. Efesolaiskirjassa kuvataan tätä meidän identiteettiä, auktoriteettia, asemaa erittäin niin kuin syvällisesti. Paavali on saanut siitä ilmestyksiä ja puhuu meille, että kannattaa lukea siis Efesolaiskirja, että siinä on se aika erikoisella tavalla syvällisesti ja täydellisesti. Mutta sitten me voimme myöskin pyhän hengen voitelussa levätä ja antaa näiden asioiden sulantua ilmestyksessä ja uskossa ja Jumalan todistuksessa. Ja me alamme sisäisesti, kun me ymmärrämme Jumalan valtakunnan suunnitelman palapelin palasia, ensin kato uskon tullessa ihminen ymmärtää jonkun yhden palapelin palan, sitten toisen palapelin palan tuolla ja toisen palapelin palan tuolla. Ja hän näkee vain irrallisia palasia. Mutta kun meidän ilmestys Jumalan valtakunnan totuuksista kasvaa, niin nämä palapelin aukot alkaa täyttyä. Yhtäkkiä sun silmien edessä on täydellinen kuva Isän rakkaudesta, täydellinen kuva Jeesuksen pelastustyöstä, täydellinen kuva ihmisen olemuksesta ja suunnitelmasta Jumalassa, ja täydellinen kuva pyhän hengen voitelusta ja vaikutuksesta, millä kaikki toteutuu ja liittyy yhteen. Ja niin kun sun sieluusi maisemaan, henkesi ja sieluusi sisäiseen ihmisen maisemaan, tulee tämä Jumalan valtakunnan ilmoitus, ilmestys kuvana ja ehjänä todellisuutena, ja sun ei enää tarvitse miettiä, että missä se Raamatun jokeessa sitä mainittiinkaan tästäkin asiasta, että se elää jo sen, sä oot saanut sen, sä elät siinä asemassa, auktoriteetissa, niissä oikeuksissa, jotka sulla on, sä et enää epäile, etkä pohdi, että mitä vielä pitäisi tapahtua, missä olisi se nyt se temppu. Koska pyhä henki haluaa synnyttää sinua tämän ehyen kuvan Jumalan valtakunnasta. Amen. Jumala haluaa, että sinä näet hänen valtaherrautensa. Sinä näet Jeesuksen olemuksen. Sinä näet Jumalan Isän, sinä näet pyhän henki niin paljon kuin sun tarvii nähdä. Ja sun sisin niin kuin katsoo kirkkautta. Sinä katsot tätä kirkkautta ja näet itsesi siinä Jumalan valtakunnan koko kuvassa. Sinä näet vain yhtä ongelmaa. Kun vihollinen pystyy pudottamaan ihminen tästä kirkkauteen katsomisesta, kun vihollinen panee ihmisen katsomaan omaa napaansa. Katsotko, sinulla on tällainen ongelma. Tiedätkö, että Jumala ei ole hoitanut tätä vielä, että et sä voi pitää katsoa. Syyttäjä tulee sanoa syyttää Jumalaa ja syyttää sitten ihmistä. Mutta sen takia meidän tulee katsoa tähän Jumalan koko kuvaan ja kirkkauteen. Ja loppujen lopuksi, kuulkaa, me päädymme tällaiseen ihmeelliseen tosiasiaan, että koko Jumalan valtakunnan kuva, sun elämäsi kuva, minuutesi kuva, tehtäväsi tarkoituksesi kuva, menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus, se on Jeesuksen Kristuksen silmissä. Sinä näet Jeesuksen silmät. Sinä hänestä näet koko tämän öyden kuvan. Ja silloin kaikki, jokainen palapelin palan osuu kohdalleen. Siinä ei ole mitään irrallista, palaa mitään, minkään toisopista. Tuossa on joku reikä, ettei mikään siihen. Kaikki tulee täysin öyyksi. Jeesuksella on kyky katsoa meihin. Sulla on kyky katsoa Jeesuksen. Kun sinä alat katsoa Jeesukseen, sellaisella silmällä, että Jeesus, sinä olet minun todellinen tieni, pysyvä, kestävä tie, täydellinen tie kirkkauteen. Minä katson Jeesus sinuun nyt ja sinä katsot minuun. Ja kun minä katson sinuun, niin minä näen sinussa kaiken ratkaisuna, kaiken päivän selvänä, kirkkaampana kuin päivä itse asiassa, päivällisessä kirkkaudessa. Minä näen kaiken. Ja sen takia minä lakkaan vaikeuttamassa, sen takia minä lakkaan epäuskon taistelun. Minä näen, kaikki on ratkaisu, tämä on siinä. Sinussa on kaikki ja sinä olet jo sen. Kato, kun Jeesus katsoo meitä, niin hänen katseensa ei ole vain näköinformaatiota. Hänen katsonsa on katsomattoman elämän virtaa, Jumalan koko valta, herrauden, kuninkuuden hallintavalta. Hän tulee katsoa meitä, läpäisee kaiken.
meissä, puhdistaa kaiken meissä, luo uudeksi kaiken meissä. Hänen katseensa katsoo, mitä meissä on, ja hänen katseensa katsoo myöskin sitä, mitä meistä pitää poistaa, ja hänen katseensa katsoo myöskin sen, mitä meistä pitää tulla. Ja hänen katseensa riittää, Jeesuksen kirkkauden katseensa riittää johtamaan meidät Jumalan kirkkauden maailmaa täydellisesti. Sano näin, rakas Jeesus, rakas Jeesus. Auta minua ymmärtämään tämä todellisuus. Auta minua ymmärtämään tämä todellisuus. Että sinun silmissäsi on minun menneisyyteni ja nykyisyyteni ja tulevaisuuteni. Että sinun silmissäsi on minun menneisyyteni, nykyisyyteni ja tulevaisuuteni. Ja sinä katsot minun kirkkauden voimalla. Ja sinä katsot minun kirkkauden voimalla, joka puhdistaa minut, joka puhdistaa minut, joka luo minut uudeksi, joka luo minut uudeksi, joka toteuttaa elämäni tarkoituksen, joka toteuttaa elämäni tarkoituksen. Ja vapauttaa kaikesta sekaannuksesta. Vapauttaa kaikesta sekaannuksesta, epätietoisuudesta, ahdistuksista, peloista ja kaikesta pimeyvallasta. Kaikesta pimeyvallasta. Kiitos, että sinä katsot minua. Kiitos, että sinä katsot minua. Jeesus, anna minun nähdä sinun kasvasi. Jeesus, anna minun nähdä sinun kasvasi. Minä haluan katsoa koko Jumalan valtakunnan suunnitelmaa. Minä haluan katsoa koko Jumalan valtakunnan suunnitelmaa. Täytä kaikki aukot, mitä minun näkökulmassani on. Täytä kaikki aukot, mitä minun näkökulmassani on. Minä haluan katsoa kirkkauden todellisuuden. Minä haluan katsoa kirkkauden todellisuuden, sen todellisuuden mukaan kaikkea. Sen todellisuuden mukaan kaikkea, mitä maailmassa on. Kaikkea, mitä maailmassa on, mitä taivaassa on. Mitä taivaassa on. Minulla on oikeus tähän. Minulla on oikeus tähän, koska on luotu sinuun. Koska on luotu sinuun. Kiitos Jeesus, aamen. Kiitos Jeesus, aamen. Aleluja. Shibroni, kabroni. Tule pyhänkin Jeesus, tule pyhänkin laskeen, anna meidän tuntea, kokea sinun katseesi, silmiesi, valtava tulen voima, jossa on elämän uudistuminen, parantuminen, vapautuminen. Tee prohemat sore. Perimintään me emme tarvitse sitä muuta kuin, että Jeesus katsoo sinua ja silloin sinun sairaus on parannettu. Kaikki, mitä sinun elämässä on puutetta, on korjattu. Hän katsoo vain sinun, se on siinä. Hän vaan, hänen tarvitsee, kuule, Jeesuksen tarvii vaan katsoa sinua, niin silloin kaikki sinussa on korjattu. Se on hänen jumaluutta, se on hänen kaikki valtiuttaan. Sipronot, kiitos Isä, halleluja. Tämä Jumalan valtaherraus on siis sisimmässä, se alkaa sisäisestä ilmestyksestä. Meidän tulisi olla tyydytetyt sillä, että sun sisäinen ilmestyksesi on nähnyt Jeesuksen, näkee Jeesustamisen. Älä odota, että Jeesus tulee sun makkariin tai sen olohuoneeseen, jolle rupeaa juttelemaan sun kanssa. Odota, että Jeesuksen kirkkaus nousee sinun hengestäsi ja näet hengessä sisäisessä ihmisessä hänen todellisuuden. Ja olet sen kautta kytketty taivaasi. Tämä sun sisäinen henkesi ilmestys on se taivaan portti, jonka kautta sinä pelastut, jonka kautta sinä elät Jumalasta. Shkramoke paranoitsi pronoma. Jumalan auktoriteetti on sisäisessä maailmassa. Siitä nousee auktoriteetti sieluvihoissa vastaan missä tahansa muissa olosuhteissa. Kun sinä voitat sieluvihoisen sydämessäsi, niin sinä voitat hänet palvelutyössäsi, sinä voitat hänet missä tahansa olosuhteissa. Ja sinä voitat sen 6-0 joka tilanteessa. Heillä ei ole mitään valtaa sinun enää Jeesuksen nimessä. On tärkeää, että me elämme tiedostaen tämän auktoriteettimme ja vaikutusalamme, että me emme anna vihollisen kaventaa sitä Jumalan siunausta, meidän oikeuksia ja elämää. Ja pyhän hengen voitelussa latautuminen tekee sen, että tämä usko ja ilmestys kasvaa. Jeesuksen todellisuus lisääntyy. Jumalan hyvyyden ja rakkauden määrä kasvaa. Ja tämä johtaa siis siihen, että sinusta tulee ilmi Jumalan olemus, sinun sanoistasi, sinun tekemisistäsi. Jumalan usko, Jumalan auktoriteetti ilmenevät sinun elämässäsi. Kaikessa, mitä sinä teet, ilmenee Jumalan usko. Kaikessa, mitä sinä teet, ilmenee. Kaikessa, mitä sinä teet, ilmenee Jumalan usko. Kaikessa, mitä sinä teet, ilmenee Jumalan usko ja auktoriteetti. Niin kauan kuin ihminen elää kompromissimaailmassa, ajattelee, että Jumalan teot ilmestyy siinä kokouksessa, sitten, kun saadaan rukoilla, niin siellä Jumalan teot ilmestyy. Tuo on harha kuva. Koska kun sä oot hengellinen ihminen, sun teot ja sanat ei voi olla eri kuin sun sisäinen henkesi on. Eli se tarkoittaa, että sun koko elämäsi tulee täyteen Jumalan tekoja, Jumalan yhteyttä, Jumalan vaikutusta.
tämä hajottava voima, joka on yrittänyt harhauttaa ihmisiä, niin te, niin, eikö, ei se voi kokonaan olla Jumalan omaa. Jotain demonia pitää aina ylläpitää. Kyllä pitää joku tauti olla. Se on niin inhimillistä. Minähän olen ihminen. Siinä on vain se virhekato, että sinä et enää ole inhimillinen, vaan hengellinen. Etkä sinä ole enää ihminen, vaan uusi luomistyö. Mutta sinulla on ihmisyyden muoto. Niin kuin Jeesuksenakin oli ihmisyyden muoto, mutta hän ei ollut vain ihminen. Hän oli Jumalan poika. Ihminen ei saa puolustella tätä omaa heikkouttaan sillä, että sehän on inhimillistä. Sehän on inhimillistä, mutta sinä et ole inhimillinen, vaan sinä olet jumalallinen. Sun sisäinen henkesi on jumalallinen. Sä et voi olla inhimillinen sen jälkeen, kun sisäinen henkesi ottaa vallan sinussa. Mutta niin kauan kuin sisäinen henki ei ole saanut susta valtaa, niin sä et ole kuin inhimillinen. Kuinka moni on tiedostanut sen, että monista uskoista näkyy enemmän liha kuin henki? Valitettavasti. Monet uskovat esiintyä inhimillisesti enemmän kuin hengellisesti. Tämä on trauma, tämä on synnin kirouksen voima. Ja meidän täytyisi antaa tälle alueelle nyt Pyhän Hengen tulevoima. Tulla oikeasti ja parantaa tämä hajottava vaikutus meidän persoonassa. Että meissä ei ole enää kuin yksi persoona, Jeesuksen kirkastama uuden luomuksen persoona. Ei meidän tarvitse ylläpitää katoa terroristiporukkaa siellä meidän olohuoneessa enää. Meidän koko talo on valattu kirkkaverolle. Aamen. Eikä ole pientäkään kamaria, missä on tämmöisiä ökkärivuokralaisia siellä. Sisäinen eheys, että Jeesuksen kirkkaus, hengen hallintamat hallitsee kaikkea elämässä. Siinä on yksi demonin voimien suurimpia vastustajia, joka sanoo, että se ei ole mahdollista. Ei se ole mahdollista. Eihän ihminen voi voittaa synkiä, se on sen uskonnollinen peruke. No te tiedätte tämän, että te olette jo kaikki voittaneet synti, koska olette tulleet Jumalan yhteyteen, eikö niin? Syntihän on harhautunut pois Jumalasta. Ja semmoinen mielikuva, että synti on joku voittamaton tuommoinen valtava uraanivuoristo, jota ei voi voittaa, niin se on harhakuva. Synti, käsite on pakanallinen käsite, draamaturinen käsite on harhautunut pois Jumalasta, joka on ilmoitettu jo vanhassa testamentissa, hebran kielessä, aramean kielessä ja kreikan kielessäkin. Synti on hamartia tai hamartaa on terveyssyntiä, niin harhautu pois maalista. Ei sellaista demonista, voittamatonta syntikäsittää ole Raamatussa ollenkaan. Se on vain uskonnollisessa perinnäisäännössä. Se on ihmisten demonista mielestä kylvetty semmoinen harhaoppi, että sitä ei voi voittaa. Mutta se syö silloin pimeä maailma pitää tuomita. Ja se hajottava vaikutus, joka on estänyt sun hengen ja sielun yhteyttä, jossa sielu elää eri maailmaa, inhimillistä maailmaa ja henki elää jumalaista maailmaa. Tämä hengen ja sielun välisenä se muuri, joka on tullut hengen ja sielun välillä, pitää poistua. Ja siinä sen, tämän poistaa Pyhän Hengen tuli. Pyhän Hengen tuli poistaa hengen ja sielun välisenä, sen välisenä, joka tekee ihmisen elämästä kahtia jakoisen. Määrässä porukassa on uskova, sitten määrässä porukassa on maailman ihminen. Tämän ongelman jäänne ilmenee niin kuin pienessäkin muodossa herkästi uskovissa. Ja uskovat herkästi taipuu sille, että no joo, ei tuo ihminen tarvitse tykätä siitä, että jos me nyt sitä Jeesusta rupeaa siellä tyrkyttämään. Tällaisia ajatuksia, demonisia ajatuksia on siellä täynnä. Se ihminen, sun edessä on ihminen, josta sinä ajattelet, että eihän se tykkää, jos minä rupean puhumaan uskon asioista. Kun se sama ihminen sisäisesti ajattelee, voi kun mä löytäisin jonkun, joka kanssa voisi puhua uskon asioista, ymmärrätkö? Molemmat olette suuren valheen vallassa ja tämä valheen valta pitää murtaa. Sä et koskaan voi tietää sen toisen ihmisen niin kuin jalkaterän asennosta, että onko se ollut Jumalan jano vai ei, eli Pyhänkin näytä sitä sulle. Ja silloinkaan sä et välttämättä, Pyhänkin välttämättä näytä sitä. Pyhänkin vaan haluaa, että oletko sinä uskollinen. Onko sinulla todellinen rakkaus tätä ihmistä kohtaan? Haluatko sinä oikeasti palvella tätä ihmistä? Vaikka hän ei todista, vaikka Pyhän ei laskekaan mitään kirkkoinen pilveä sun ylle ja siellä sä hirvut pilvessä. Sä voit kokea heikkoutta, ahdistusta, mutta
Jeesus testaa, onko sulla sydän, onko sulla usko, onko sulla evankeliumin tuli, onko sulla oikea niin semmoinen mieli. Tämän sielun tulee voittaa Jeesuksen, tämän sielun tulee päästä pelastukseen. Ja sitten kun siellä vapisevalla äänellä polvet täristet, mitäs jos, kuinka ne on uskonasi? Joo, niistä mä olisin halunnut jutella justiin. Hyvä, että sä esit kysymyksiä. Tällaiseen maailman aikaan on kuule tultu, tässä huoneessa tuolla takapenkillä istuu yksi Jumalan nainen, joka todistaa sen. Jumala pitää lähettää hänen luokseen ihmisiä, kun muita ei ole käytettävissä kenties. Minä olen puhunut monta kertaa, että näitä on liian paljon näitä ihmisiä. Aika ei voinut tehdä riittää. Totta kai, niitä on paljon. Jumala antaa voimaa, mutta pointti on nyt se, että tämä jano on jo olemassa ja me tarvitsemme sen eheän sisäisen maailman, että meillä ei ole mitään pelkoa, häpeää, arkuutta julistaa ja arkuutta palvella. Me emme epäile mitään Jumalassa, vaan se sanoma, joka meissä on niin vahva ja luja, että me täysin syvällä rintaanella hengen voitelussa Jumalan rakkaudessa sanomme, kuule, sisarveli, nyt on aika ottaa vastaan Jeesus. Ja sitten sä tiedä, kuka Jeesus, mä voin kertoa. Pysähdy hetkeksi ja anna mä kerron sinulta. Sinä voit pelastua. Jeesus kutsuu sinua. Jumala on sulle suunnitelma. Ja sinä saat vapauden siitä ahdistuksesta, valtavasta elämänkuormasta, kuoleman tuomiosta, kuoleman ajatuksista, sairauksista, traumoistasi, elämän epäonnistumisista, konkursseista. Saat vapauden ja saat uuden voiman. Tämä voima, jota tarvitaan. Perinteen tullaan tuota kysymykseen, kahteen kysymykseen. Luotatko sinä itseesi tässä tilanteessa? Toinen kysymys, luotatko siihen, että se sanoma, mikä sinulla on pätevä? Luotatko itseesi tässä tilanteessa vai luotatko, että se sanoma, mikä sulla on niin pätevä, että se on julistamisen arvoinen? Jos me mietitään tätä nyt pari minuuttia, sä toteat, että kummallakin alueella on heikkoutta. Viho on saanut sut horjumaan kummallakin alueella. Viho on saanut sut epävarmaksi siitä, onko sinulla oikeus toimia tässä tehtävässä. Ja vielä olen saanut sinut epävarmaksi, onkohan Jumala niin uskollinen, että se sanoma, mikä sinulla on, kannattaa julistaa ihmiselle, joka saattaa olla kriittisessä mielessä ja saattaa tulla silmille. Nämä kaksi asiaa, luottamus, itseluottamus itseesi Jumalan palvelijana ja täydellinen luottamus Jumalan sanaan, niin se korjautuu sillä, että sun sisäinen maailma tulee yhdensuuntaiseksi. Siellä ei ole enää hengen ja sielun maailman eroa, vaan sun sielu ajattelee niin kuin henki ajattelee. Sun elämä näyttää kaiken niin kuin Jumala näyttää, ja sulla ei ole mitään pimeitä kamareita enää. Tähän Jumala vie koko Kristuksen ruumiin. Tämä on tulevaisuus, joka odottaa kaikkia pelastettuja. Ei kannata odottaa, että on joku porsaanreikä, jossa porsaan luikahtaa tästä karsinasta ulos, Jumalan turvaverkosta ulos. En tiedä, oletko seurannut porsaiden elämää, mutta jos sä oot paimentanut porsaita, niin ne on aika ovelia otuksia, että niillä on se kärsäkatsoja, että onkin koko ajan sillä kärsällä. Jos on semmoisessa, kato karsinassa, jossa on pienikin reikä, niin ne alkaa sillä katsoa se reikää. Tokia, kun sitten saa se. Se menee sitä läpi ja karkaa. Se on porsaanreikä. No joo, mutta Jumalan valtakunnassa ei ole tällaista enää. Kaikki on täysin varmaa ja lujaa, ehdotonta. Sut on jo sisällytetty siellä niin kuin tavallaan turvaverkon sisällä ja se pääsee millään sitä pois enää. Sä voit lohduttaa itse sillä, että tästä ei enää pääse pois. Sitten sä voit lohduttaa itse sillä, että tämä on kaikkein parasta, mitä sulle voi tapahtua. Se on ainoa todellinen elämän sisältö, olla tässä turvaverkossa ja täysin olla kiitollinen ja palvoa Jumalaa ja tehdä siellä turvaverkon sisällä se, minkä Jumala sulle näyttää, nousta kirkkaudessa. Rukoillaan nyt näitä kolme asiaa, noustaan ylös, rukoillaan näitä kolme asiaa, sitten mä voitan öljyllä, että nämä kolme asiaa tapahtuisi sun elämässä. Sano näin, rakas Jeesus, rakas Jeesus. Paranna minun henkeni ja sieluni hajoaminen. Paranna minun henkeni ja sieluni hajoaminen, että minä pääsen yhteyteen sinun kanssasi. Että minä pääsen yhteyteen sinun kanssasi hengessäni ja sielussani. Hengessäni ja sielussani.
että minun elämäni on yhtä sinun henkesi kanssa. Että minun elämäni on yhtä sinun henkesi kanssa. Kaikki näytelmä loppuu. Kaikki näytelmä loppuu. Ulkokultaisuus poistuu. Ulkokultaisuus poistuu. Kaikki petollisuus ja juonittelu loppuu. Kaikki petollisuus ja juonittelu loppuu. Ja tulee täyden eheys ja totuus. Ja tulee täyden eheys ja totuus. Paranna minun sisään ihmiseni tällä alueella. Paranna minun sisään ihmiseni tällä alueella. Ja rakas Jeesus, rakas Jeesus. Ja tunnustan, että minulla ei ole ollut riittävää uskoa itseäni. Tunnustan, että minulla ei ollut riittävää uskoa itseäni sinun palvelijasi. Sinun palvelijasi. Olen epäillyt oikeutuksia. Olen epäillyt oikeutuksia. Asemaani auktoriteetti. Asemaani auktoriteetti. Vihollinen syönyt minun uskoani. Vihollinen syönyt minun uskoani. Jeesus, vahvista minun identiteettini. Vahvista minun identiteettini. Minun itse tuntoni. Itse tuntoni. Minun itse luottamukseni. Minun itse luottamukseni. Palvelijana, palvelijana, Jumalan tyttärenä ja poikana, Jumalan tyttärenä ja poikana, tuomaan esiin Jumalan valtakunnan ilosanomaa, tuomaan esiin Jumalan valtakunnan ilosanomaa. Ja rakas Jeesus, mä tunnustan myös, että vihollinen on varastanut minun luottamusta Jumalan sanaan, että vihollinen on varastanut minun luottamustani Jumalan sanaan, Jumalan valtakunnan ilmestykseen, Jumalan valtakunnan ilmestykseen. Pelastuksen totuuksiin, että minä en ole uskaltanut julistaa niitä, että minä en ole uskaltanut julistaa niitä, koska minulla ei ole ollut niihin uskoa riittävästi, Paranna tämäkin trauma nyt, ja tee minusta sinun palvelijasi, että sinä voit sanoa minulle, lähetä minut, tässä olen, puhu minulle. Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Herra, pyöritä tämän voiton, nämä kolmen asian ehdyttää voiton laskeutuu tänä päivänä nyt. Tästä hetkestä laskeutuu Pyhä Henki, Jeesus, kirkkaus voima, koska se jokaisen meidän sisäistä ihmistä. Ja tuo ilmi tämä Jumalan kuva, se alkuperäinen ehjä minuus, alkuperäinen ehjä palvelutehtävä, alkuperäinen usko ja ilmestyksen voima, jonka Jumala on valmistanut tulemaan ilmi jokaista meistä. Tuo tämä ilmi nyt meissä. Jokaisessa Jeesuksen nimessä ja tämä pimeyden työ näillä aloilla ulos. Sanon näin, rakas Jeesus, minä tuomitsen hylkääni irtisanon. Kaiken pimeyden työn tällä alueella. Jeesuksen nimessä pimeys ulos. Jumalan kirkkaus täytämään. Jeesus, katso minua silmiin. Ja muuta minua. Kiitos Jeesus, aamen. Ole siunattu. Että voitelemme öljyllä jokaisessa, kun haluat tämän vahvistuksen.